Moikka moi! Vielä riittää joulukalenterien unboxauksia, koska tänään me unboxataan Termosilin joulukalenteri. Ja se on siis tässä. Tää on tämmönen aika iso, mutta tää helisee ihan todella paljon. Tässä kalenterin kuvauksessa sanotaan, että lähtölaskenta jouluun voi alkaa. Uusi upea vuoden 2022 Dermosil joulukalenteri sisältää 24 iholle hellävaraista kauneusyllätystä niin ihonhoitoon, meikkaukseen kuin kauneuden hoitoonkin. Kalenteri sisältää kiinnostavia ihonhoito- ja hiustenhoitotuotteita sekä meikkituotteita ja tarvikkeita. Mukana on sekä valikoimasta tuttuja että täysin uusia minikokoisia tuotteita kasvoille, vartalolle ja hiuksille. Tee jokaisesta joulukuun päivästä jännittävää. Ja minä halusin ehdottomasti ottaa tämän Dermosilin kalenterin tänne senkin takia mukaan, että tämä on semmoinen, mikä käy varmasti monille sellaisille, jotka on vaikka vähän allergisempia tai joilla on vähän herkempi iho, niin sitten tämä on semmoinen hyvä vaihtoehto siihen, että jos haluaa jotain sellaista testata. Ja jos niinku ylipäätään joulukalenterit voi olla silleen, että jos on paljon tuotteita, joita ei pysty käyttämään, niin ehkä tästä löytyisi sitten enemmän semmosia. Niin tämä päästään nyt sitten unboxaamaan tänään. Ja mie varoitan sitten totta kai vielä ennen kuin ruvetaan unboxaamaan, niin sitten siinä vaiheessa voi klikkailla videosta pois. Ja siis kattokaa, miten ihana tämmöinen kaunis kuva tässä on. Tää on Konsta Punkan ottama kuva. Ja siis Dermosilhan on meidän oma suomalainen brändi. Ja ainakin meillä siis käsisaippuat on kaikki Dermosilin saippuita, eli tilaan sieltä niitä aika usein. Joten ajattelin, että hei, miten hauska idea voi tässä unboxata Dermosilin joulukalenteri. Ja siis tähän on aika edullinen kalenteri vielä kaiken hyvän lisäksi. Tämä kalenteri maksaa 47,50 ja tämän luvataan olevaan arvoltaan noin 80 €. Eli ei ihan niinku puolta, mutta kuitenkin ihan todella hyvä hinta. Mie vielä näytän vähän pikaisesti. Täällä takana itse asiassa lukee kaikki tuotelistaukset, mitä siellä on. Ja tässä on tämmöiset revittävät luukut. Mutta sen lisäksi tän saa avattua, tän kalenterin, täältä ihan kokonaan. Joten me päästään unboxaamaan tää sillä tavalla, että mie pystyn sitten arpomaan tän kalenterin taas yhdelle seuraajalle. Säännöt on samat kuin aikaisemmassakin Jyves Rosherin ja sitten siinä koko bandan joulukalenterissa. Linkkaan ne vielä tuohon alas. Ja sama aikakin on, eli nyt tässä ei hirveästi enää ole aikaa osallistua, joten kannattaa ehdottomasti osallistua, jos vielä aiot. Linkkaan myös kalenterin kauppaan linkin tuohon alas, se on affiliate-linkki, eli sitä kautta sitten saan affiliate-tuloja ja voin ostaa lisää joulukalentereita unboxattavaksi tänne. Ja mennään sitten itse unboxaukseen, eli tässä vaiheessa, jos et halua tietää, mitä löytyy täältä Dermosilin joulukalenterin sisältä, niin nyt kannattaa klikkailla sitten videosta pois. Mutta muut, jotka haluavat tietää, niin me ruvetaan katsomaan pikkuhiljaa, että mitä kaikkea täältä löytyy. Tää tuoksuu aivan todella hyvälle, kun tän aukaisee. Ja täällä on luukku numero 1 ja sieltä löytyy Hydrating Shampoo, eli siis shampoo hiuksille. Tässä lukee, että ravitseva shampoo ja tässä on mietohajuste ja tää on myös vegaaninen. Ja tää on tämmönen 30 millin tuubi, eli kyllä siitä useamman kerran varmasti hiuksensa pesee. Ja luukku numero 2 on sitten Hydrating Conditioner, eli siis ravitseva hoitoaine sitten hiuksia ton shampoon perään, eli voi sitten käyttää tätä hoitoainetta sen shampoon kanssa. Aika kiva, että ne tulee tolleen peräkkäin, koska siinä on minun mielestä ihan hyvä idea. Ja onkohan ne jopa itse nämä shampoo ja hoitoaine, mitkä täällä tuoksuu, en ole ihan varma, mutta tuoksuu siis tosi hyvälle, mutta siis tää koko pakkaus tuoksuu ihan todella hyvälle. Luukku numero 3 on Coconut Lip Balm, eli siis tämmönen kookoshuulivoide. Ilmeisestikin kyllä. Huulivoide, aika kiva. Ja siis tää on aika kiva tää purkki, tää on tämmönen lasinen, joten kestää varmasti ihan hyvin. Luukku numero 4 on Hiusdonitsi. Tää on ihan tämmönen perus. Tää on aika tämmönen niinku, onks tää nyt jotain samettikangasta tai jotain sen tyylistä. Aika kiva, mie tykkään, tää väri on minusta aika kiva. Ja siis ehkä Hiusdonitsista mie en edes oo kauhean pahoillani, niin vaikka nää nyt lähtökohtaisesti on yleensä niitä täytetuotteita, niin tää on kuitenkin ihan semmonen käytännöllinen tuote. Luukku numero 5 on Lip Gloss ja tää on sävyssä Stunning, eli siis tämmönen tosi kivan sävyinen huulikiilto.
hei jes, meikkituotteita tulee. Ja tää on 8 milliä, en tiedä, mie veikkaan, että tää on jopa täyskokoinen, voisin hyvinkin kuvitella. Luukku numero 6 on Antioxidant Drops, tämmönen ihan mini-seerumi-näyte. Ja siis tää on kyllä jotenkin tosi huvittava, söpö, pieni purkki, tää on 4 milliä. Mutta tää pakkaus on semmonen, että tästä saa varmasti niinku tän ulos niin sanotusti pisaroina. Ja monesti näissä tämmöisissä seerumeissa, mitkä käytetään pisaroina, niin yleensä semmonen 3 tai 4 tippaa riittää ihan hyvin koko kasvoille. Joten uskon, että tästäkin kyllä riittää ihan pidemmäksi ajaksi. Sitten luukku 7 on Extra Treatment Extra Voide. Elikkä tää pakkaus on aivan ihana. Vai onko se toi tuote itsessään kiiltää jotenkin tolleen? Aika kivan näköinen. Ja tää on siis tämmönen niin kuin kuiville iholle, tai niin kuin kuivalle iholle tai kuiviin kohtiin, jos vaikka kyynärpäät tai jos rystyset kuivuu tosi paljon niin kuin talven aikana, niin semmoselle ihan tosi hyvä. Tää on hajusteeton ja tää on tehty yhteistyössä Allergia- ja Astmaliiton kanssa. Elikkä hyvin semmonen herkälle iholle sopiva. Sopiva sitten voi, että tää on tuota Sensitive-sarjaa. Luukku 8 on Licorice Lip Balm. Huulivoide tämmöisessä kynämuodossa. Tää on aika siisti, hei. Ja tässäkin on niinku mietotuoksu. Tää on hei ihan super mielenkiintoinen tuote. Ja tää on kyllä ehdottomasti haluaisin itekin kokeilla, että mikä tää tämmönen on, niinku lakritsi huulivoide. Ja sit se on tämmöisessä kynämuodossa vielä kaiken hyvän lisäksi. Ja mä luulen, että se saattaa jopa olla mustan sävyistä. Tai ehkä sen välttämättä ei sitä sävyä niinku huulille anna. Mutta se on musta korkkikin, niin vähän voisi vaikka kuvitella olevan. En tiedä, mutta se joka sitten tän voittaa, niin se pääsee sitten testaamaan. Sitten luukku 9 on Hand and Foot Night Care, eli yövoide käsille ja jaloille. Tää on tota Spa et Sauna-sarjaa. Ja tässä on tämmönen niinku luonnollinen tuoksu. Tää on muuten aika kivasti merkattu näihin tuotteisiin tänne taakse. Että jos siinä ei ole tuoksua, niin tuo pallo on kokonaan tyhjä. Ja sitten tässä on niinku tämmönen niinku luonnollinen tuoksu, niin se on puolikas. Ja sitten jos siinä on tuoksua, niin sitten se on niinku tumma tavallaan toi pallo. Että tosi kivasti merkattu näihin tuotteisiin. Ja tää on myös vegaaninen. Ja tää on 30 milliä. Joten tosi niinku hyvin merkattu näihin tuotteisiin kaikki nämä jutut. Siitä kyllä pisteet termosilille ehdottomasti. Luukusta 10 löytyy kynsilakka. Tää on sävyssä Cherry Pie ja minun kynnet kyllä kaipaisi vähän kynsilakkaa, minä myönnän, että minä olen ehkä vähän laiska lakkaamaan niitä. Mutta siis, tai oikeastaan minä en vaan jaksa aina odottaa, että se kuivuu, se johtuu ihan siitä, että niitä tulee niin harvoin lakattua. Mutta kivan jouluinen tämmönen kirsikan punainen sävy. Sitten luukku 11, meillä on nyt toinen huulikiilto. Tää on sävyssä Sassy ja tääkin on aika kiva, tommonen vähän niin kuin persikkainen tai oranssi. Tässä on jotain tosi kivaa kimallusta vielä näissä huulikiiloissa. Ja tääkin on 8 milliä, mä luulen kanssa, että tää on täyskokoinen. Sitten luukusta 12 löytyy Cream Soap, eli voidesaippua. Ja tässä on niin kuin hypoparfyym, eli ilmeisesti semmonen niin kuin allergiaystävällinen tuoksu. Ja sitten tää on myös vegaaninen. Ja siis nämä voidesaippuat on tosi hyviä, eli nämä vähän niin kuin suihkuvoiteen tapaisesti voi käyttää, eli se kosteuttaa iho samalla kun pesee. Niin tää on kyllä itse mulla on niitä suihkuvoiteita ihan ollut aikaisemmin käytössä. Voidesaippua en ole ehkä itse testannut, mutta on tykännyt kyllä niistä suihkuvoiteista. Sitten luukku 13, täällä on Extra Treatment, eli Extra Voide Skin Comfort, ja tää on nyt varmaan vähän eri. Eli tässä on pikkusen tuoksua, eli siinä aikaisemmassa ei ollut tuoksua, mutta täällä lukee tällä, että hypoparfyym, eli siinä on ilmeisesti taas tämmönen allergiatestattu hajuste, ja myös vegaaninen tää on. Eli samantyyppinen tuote, semmonen erittäin kuivalle iholle sopiva täsmävoide. Luukusta 14 löytyy toinen hiusdonitsi, ja tää on ehkä jopa kivemman värinen kuin se ensimmäinen. Mutta nyt hei, 2 donitsia, pikkusen ehkä tulee semmonen, että olisi ennemmin laittanut nämä 2 vaikka siihen yhteen luukkuun ja sitten tänne vielä jonkun kivan tuotteen. Mutta we let it slide. Antaa mennä. Sitten luukusta 15 löytyy käsivoide. Tää on Classic Apple-tuoksu, eli siis omenan tuoksuiden käsivoide. Ja tää on myös vegaaninen. Ja tääkin on tämmönen 30 milliä, eli ihan näppärän kokoinen sitten ottaa mukaan käsilaukkuun tai matkalle.
Luukusta 16 löytyy Panthenol huulivoide, eli myöskin erittäin hyvä talveen ja pakkasen kuivattamille huulille. Ja tää on hajusteeton ja myöskin vegaaninen. Ja tää on varmasti ihan täyskokoinen 15 milliä. Sitten luukusta 17 löytyy aloe geeli, eli siis aloe vera geeli. Ja tää on hajusteeton ja myöskin vegaaninen. Ja tämähän käy siis ihan kaikille niin kuin kuivalle iholle ihan mihin vaan. Ja varsinkin kesällä auringonoton jälkeen niin aloe vera geeli on ihan niin kuin, se on ihan voittamaton, koska se kosteuttaa sitä ihoa tosi hyvin. Sitten luukku 18 on jälleen kynsilakka ja tää on sävyssä retro. Ja tää on tosissaan vähän semmonen, ei ehkä ihan edes puhtaasti vanha roosa, vaan tässä on kuitenkin vähän semmonen niin kuin persikkaan tai oranssiin taittava. Aika hauska sävy. Sitten luukku 19 on body lotion ja täällä sanotaan ihan vaan ihonhoitovoide. Ja tää on myös hajusteeton ja tehty yhteistyössä Allergia-, Iho- ja Astmaliiton kanssa. Ja tää on varmaan ihan siis tämmönen niin, niin sanotusti perusvoide, eli ihan kosteusvoide koko iholle. Tääkin on 30 milliä. Luukusta 20 tulee Energy Drops, eli siis jälleen kerran seerumi. 4 millin seerumi, missä on sitten, pystyy tuolla pipetillä käyttämään niitä seerumitippoja. Sitten luukusta 21 tulee Body Lotion, eli siis ihan vaan vartalovoide, ja tää on kans Classic Apple versio, eli omenan tuoksuiden, ja täällä lukeekin, että hypoparfyym, eli semmonen allergia testattu parfyymi, ja tää on myös vegaaninen ja 30 milliä, eli vartalovoide. Sitten luukusta 22 jälleen kerran ekstravoide, tää on nyt vitamin E-sarjaa ja tää on myös hypoparfyymi, eli on semmoinen hajuste, mikä on allergia testattu, ja tää on kans vegaaninen, mutta tää on nyt kolmas tämmönen ekstravoide, niin jotenkin ehkä olisin toivonut vähän enemmän niinku variaatiota noiden tuotteiden kesken. Et vaikka näissä nyt on ehkä eri tuoksuja, niin olisi ollut kiva, että olisi ollut vähän eri, niin kun, eri lajin tuotteita, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mutta ekstravoide jälleen kerran, ja tää on 40 milliä. Luukusta 23 tulee tämmönen hiuspanta, millä saapi sitten hiukset laitettua. Ja tää on ihan tosi hyvä tuote. Mie tykkään itse, tai käytän just paljon esimerkiksi silloin, kun laitan noita kasvonaamioita tai semmoisen, niin tällä saapi sitten hiukset kivasti pois eestä, tai jos pesee kasvot aina aamulla, niin voi laittaa tän sitten sinne, että saa hiukset pois edestä. Luukku 24 on metsämarja käsivoide. Ja tää on ilmeisesti jotain marjasarjaa, ja tää pakkaus näyttää olevan jotain tämmöstä kierrätettyä niin kuin pahvisysteemiä. Aika mielenkiintoista. Tässä on kans hypoparfyym ja vegaaninen, ja tää on 50 milliä, eli tää on vähän tämmönen isompi näyte käsivoiteesta. Niin se oli sitten luukku 24. Semmonen oli Termosilin joulukalenteri. Mitä tykkäsit sisällöstä? Täytyy muistaa, että tää maksaa vaan 47,50, eli tää on kuitenkin sieltä edullisemmasta päästä, mutta itse olisin ehkä kaivannut siihen sisältöön vähän enemmän semmoista niin kuin vaihtelua, että olisi ollut kiva, että siellä olisi ollut kasvovoidetta, tai niin kuin, että siellä oli lähinnä tämmöisiä niin kuin vartalonhoitotuotteita, että olisin ehkä toivonut enemmän myös kasvojen hoitotuotteita. Okei, siellä oli ne seerumit, mutta ne seeruminäytteetkin olisi ehkä minun mielestä voinut olla ihan aavistuksen isompia, mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin semmonen, varsinkin jos on hyvin allerginen tai muuten, niin silloin ehkä tää voisi olla semmonen hyvä vaihtoehto. Mitä sä tykkäsit? Laita ihmeessä kommenttia tulemaan, ja tää tosissaan lähtee sitten yhdelle onnekkaalle. Elikkä sinne arvontaan voi käydä osallistumassa, tuossa alhaalla on ohjeet siihen, joten kannattaa sieltä käydä sitten kurkkaamassa lisää. Ja toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!